Joo, eli tällainen tuote olisi nyt sitten testissä tällainen Monster Energy Ultra Rosa ja tää on ihan ruotsalainen tuote ja Vapauta hirmu lukee siinä ja tässä on L-karniitteja ja tauriineja ja zerosugaria ja L-karniitteja ja tää on ihan tämmönen purkin näköinen, että siellä on joku koodi. Niin eiköhän oteta pojasta pieni palaan. Perkele. No niin, nyt siitä sai hyvää otteen, noin. Siellä se on ihan tommoista myrkyn näköistä ja otetaanpa tästä pieni palaan. Joo. Kyllä tää ihan juomasta menee. Joo, ihan juomallehan tää maistuu. Joo, semmonen juomanen maku. Joo, tosi semmonen juomanen semmonen maku. Siis niin juomanen. Siis tulee semmonen juoman maku tästä. Joo, kyllä. 3.14 kautta.